Joo, hyvää iltapäivää vaan munkin puolesta ja kiitoksia järjestävälle taholle kutsusta tulla tänne puhumaan. Mä tosiaan tuun Turun yliopistosta, mä teen siellä väitöskirjaa ja väitöskirjan aiheena on vuokrasääntelyn purkamisen politiikkaprosessi. Ja oikeastaan nyt tämä tutkimus, mistä mä tänään täällä puhun, niin on enemmänkin tämmöinen sivupolku siihen liittyen. Tutkimus, jota mä oon yhdessä sit Hannu Ruonavaaran kanssa tehnyt. Ja tää lähti liikkeelle siitä kiinnostuksesta, että kun Suomessa tosiaan vuokrasääntelyjärjestelmä meillä joskus on ollut, mutta se on 90-luvun alussa purettu, niin mikä tilanne Euroopassa on tällä hetkellä tämän vuokrasääntelyn suhteen noin niin kuin yleisesti. Niin siitä mä puhun tänään, että näitä tuloksia ei ole vielä missään julkaistu, että näitä voi pitää vähän tämmöisenä niin kuin alustavina tuloksina. No mitä me sitten ollaan tehty? Me ollaan otettu 33 maata tai aluetta, sen takia että tuossa on toi aluetta, että meillä on Englanti ja Skotlanti erikseen, niin 33 maan tai alueen huoneenvuokralaki ja katsottu sieltä, että millä tavalla huoneenvuokralaissa tällä hetkellä suhtaudutaan siihen, että miten vuokranantaja ja vuokralainen voi neuvotella vuokran suuruudesta. Ja ollaan katsottu, että tavallaan, että millä tavalla valtio mahdollisesti puuttuu vai puuttuuko tähän lainsäädännöllisin keinoin. Ja nimenomaan me ollaan katsottu tätä harjoitettua politiikkaa, et ei niinkään sit mitään niin kuin politiikan seurauksia tai muuta, vaan et nimenomaan sitä niin kuin lainsäädäntötasolla. Ja keskitytty on nimenomaan siihen, että millä tavalla yksityisiä vuokramarkkinoita, millä tavalla lainsäädäntö niihin suhtautuu. Ja me ollaan tehty teoriakirjallisuuden pohjalta tämmöinen kolmiportainen luokittelu, jossa vähän on katsottu sitten tätä vuokrasääntelyn astetta. Että jollekin teistä saattaa olla tämmöiset vuokrasääntelyn sukupolvet tuttu teoreettinen käsite, niin sen kautta ollaan rakennettu tämmöinen luokittelu, jossa meillä on ensin tämmöiset maat, joissa valtio sääntelee sekä sitä, että minkälaiset nämä vuokrat voi olla siinä vaiheessa, kun vuokrasopimusta solmitaan, että sitten millä tavalla vuokraa voi korottaa tämän vuokrasuhteen aikana. Sitten meillä on maat, joissa periaatteessa vuokrasuhdetta solmiessa vuokrasta voi sopia vapaasti, mutta sitten vuokran korotuksia säännellään jollain tapaa. Ja sitten meillä on tämmöiset sääntelystä vapaat maat, joissa sitten ei lainsäädännöllisesti puututa siihen, että millä tavalla vuokralainen ja vuokranantaja voi sopia vuokrista vuokrasopimuksessa. No, tässä on sitten laitettu kartalle nämä maat tämän luokittelun mukaan, että tässä tosiaan oranssilla nähdään on nämä maat, joissa säännellään sekä vuokria että vuokran korotuksia. Keltaisella maat, joissa säännellään pelkästään vuokran korotuksia, ja sitten vihreällä nämä sääntelystä vapaat maat. Ja tietysti tässä on hyvä muistaa se, että on aika tämmöinen niin kuin karkeajakoinen luokitus, että eri maissa nämä systeemit on hirmu erilaisia, jolloin tullaan monenlaisiin määrittelyongelmiin pelkästään jo sen suhteen, että mikä on yksityistä vuokra-asumista ja mikä on julkista tai sosiaalista vuokra-asumista, niin pelkästään ne määrittelyt saattaa vaihdella maittain. Ja myös sitten, mutta tässä on pyritty huomioimaan se tuorein lainsäädäntö jokaisessa maassa, että joissain maissa saattaa sitten myös olla näin, että tavallaan sovelletaan sitä lakia, joka on ollut voimassa silloin, kun se vuokrasopimus on solmittu. Ja esimerkiksi
kuullut, että Itävallassa jotkut vuokrasopimukset saattaa olla jostain 1900-luvun alusta, koska siellä on mahdollista siirtää sitä vuokrasopimusta eteenpäin sukulaisille, jälkeläisille, jolloin siitä systeemistä tulee hyvin sekava, niin kuin riippuen siitä vuosiluvusta, että jolloin se sopimus on ensi kertaa solmittu, niin mitä pykäliä siihen sovelletaan, mutta tässä nyt ei ehkä mennä siihen. Ja myös sit tietysti kaikissa maissa, jossa nyt tässä luokittelussa on, tai jotka tässä on luokiteltu sellaisiksi maiksi, jossa vuokria säännellään, niin se sääntely ei välttämättä koske kaikkia yksityisiä vuokra-asuntoja, vaan että siinkin saattaa olla alueellisia eroja tai jotain muita eroja, että se sääntely ei välttämättä koske koko yksityistä vuokrasektoria. No, sitten tässä on sama laitettu tälleen listan muotoon, että näkyy nämä maiden nimetkin. Eli tässä taas oranssilla meillä on ne maat, joissa tosiaan säännellään sekä vuokria että vuokran korotuksia, ja keltaisella sitten ne maat, joissa säännellään vuokran korotuksia, ja vihreällä sitten nämä maat, joissa vuokrista vuokranantaja ja vuokralainen voi sopia vapaasti. Ja tässä nyt nähdään, että noita vapaan sopimisen listalla, niin niitä maita on pikkasen enemmän, siellä on 18 maata, ja sitten näitä maita, joissa sääntelyä on, niin on 15 näistä 33. No sitten Suomessa tietysti meitä aina kiinnostaa se, että mitä muut Pohjoismaat tekee, ja tavallaan miten me asetutaan siinä vertailussa näihin muihin Pohjoismaihin. Niin tästä me nähdään, että Ruotsi ja Tanska, siellä on ehkä niin kuin kaikkein kattavinta tämä vuokrien sääntely. Ja tietysti molemmissa maissa niin valtiolla on aika suuri rooli asuntopolitiikassa, asuntomarkkinoilla. Ja molemmissa maissa julkisella vuokra-asumisella ja tämmöisellä osuuskuntamuotoisella asumisella niin on myös niin kuin merkittävä rooli. Että Tanskassa se järjestelmä on semmoinen, että siellä säännellään yleisesti ottaen vuonna 1991 tai ennen vuotta 1991 rakennettuja vuokra-asuntoja. Ja no, Ruotsissa taas sit systeemi on hyvinkin omanlaisensa. Täällä on ehkä ihmisiä, jotka tuntee senkin systeemin paremmin kuin minä, mutta siellä vuokrat määrittyy vuokranantajien ja vuokralaisten järjestöjen välisissä neuvotteluissa, että vuoteen 2013 asti niin nämä neuvottelut sito hyvin pitkälle myös yksityisiä vuokranantajia, että nyt sen jälkeen sitä kytköstä on poistettu, mutta että kuitenkin edelleen niiden myös yksityisten vuokranantajien vuokrien täytyy olla jonkunlaisessa linjassa kuntien vuokra-asuntojen kanssa. No, sitten jos me katsotaan Norjaa, Islantia ja Suomea, niin niissä kaikissa sitten taas omistusasumisen merkitys on suurempi, rooli on suurempi. Että Norjassa on ehkä hyvinkin tämmöistä kevyttä sääntelyä, että siellä nämä vuokrasopimusta solmittaessa vuokrat voidaan sopia vapaasti, mutta että sitten näitä vuokran korotuksia säännellään sen verran, että ne ei saa ylittää elinkustannusindeksiä. Eli se on aika tämmöinen niin kuin kevyt sääntelyn muoto. Ja sitten taas Islanti ja Suomi on molemmat tämmöisiä maita, joissa vuokrista ja vuokrankorotuksista voi vuokranantaja ja vuokralainen sopii vapaasti. No yleensä sitten aina kun vuokrasääntelystä puhutaan, niin hyvin nopeasti tulee esiin tämä vuokrasääntelyn haittapuolet ja sen negatiiviset vaikutukset. Ja mä en ole taloustieteilijä, joten mä en ehkä kauhean syvällisesti siihen puoleen mene. Mutta tässä on nyt ehkä tämmöinen hyvin yksinkertaistettu sosiologin tulkinta tästä niin kuin tämmöisestä taloustieteilijöiden keskustelusta aiheesta ja tavallaan siitä, että tarkoittaako vuokrasääntely sitä, että nämä yksityiset vuokramarkkinat lopulta kuolee pois.
Niin siinä erityisesti tämmöinen hyvinkin tiukka sääntely, jossa hyvinkin tiukasti määritellään sitä, että minkälaista vuokraa, minkälaisia vuokran korotuksia voidaan tehdä, jolloin sitten nämä vuokrat jää markkinatasosta hyvinkin paljon jälkeen, niin se nähdään tämmöisessä taloustieteellisessä keskustelussa hyvinkin vahingolliseksi, että se oikeastaan vähentää vuokranantajien mielenkiintoa ylläpitää vuokra-asuntoja ja toisaalta sitten myös johtaa siihen, että vuokranantajat myy nämä asunnot omistusasunnoiksi, jolloin tietysti sitten vuokra-asuntojen määrä vähenee ja vuokra-asunnoista saattaa tulla sitten pulaa. Ja toisaalta myös sitten hyvin tämmöinen tiukka sääntely, niin se nähdään luova myös epäsuhtaa markkinoille tarkoittaen sitä, että asunnon tarvitsija ja asunto ei välttämättä parhaalla tavalla löydä toisiaan. No, mutta sitten löytyy kuitenkin joitain taloustieteilijöitä ja asumisen tutkijoita myös, jotka puhuu kuitenkin tämmöisen niin kuin joustavamman sääntelyn puolesta, jossa sitten taas niin kuin pyritään siihen, että jollain tavalla markkinatekijöitä otetaan huomioon ja että se vuokrataso ei kuitenkaan niin kuin pääse jäämään liian alas. Ja sitä perustellaan taas sit sillä, että se luo tämmöistä parempaa tasapainoa tuon vuokranantajan ja vuokralaisen etujen välille ja toisaalta suojaa sit vuokramarkkinoita markkinahäiriöiltä. Mutta me nyt sinänsä näitä seurauksia ei olla tutkittu, mutta että ihan mielenkiinnosta katsottiin sitten tämmöistä niin kuin EU-SILC-kyselyaineistolta, aineisto 2015, niin sen kautta vähän näitä niin kuin vuokrasektoreiden kokoa näissä maissa. Ja tämä tarkoittaa nyt siis näitä yksityisellä vuokrasektorilla asuvien osuuksia. Että nämä luvut ehkä kannattaa ottaa semmoisena suuntaa antavina siinä mielessä, että tämä on kyselyaineisto, josta syystä sitten tässä on pientä heittoa muihin lähteisiin nähden, että esimerkiksi tuo Suomen lukema tuolla on 12, mikä on ihan alakanttiin, että aikaisemmin esimerkiksi Raijan kalvolla se oli 19, että tavallaan tässä aineistossa saattaa, tai tässä niin kuin EU-silkissä saattaa olla pientä heittoa, mutta tämä ehkä näyttää semmoisen niin kuin vertailtavan suunnan noin suurin piirtein, että minkä kokoisia tai miten paljon ihmisiä asuu yksityisellä vuokrasektorilla. Ja sitten jos me katsotaan täältä näitä maita, joissa yksityisellä vuokrasektorilla asuu yli 20%, niin nähdään, että nämä on oikeastaan niinku niitä maita, joissa on jonkun asteista sääntelyä. Ja sitten taas jos katsotaan näitä maita, joissa on alle 10% tämä yksityisellä vuokrasektorilla asuvien määrä, niin siellä suurin osa taas on sitten näitä vapaan sopimisen listalla olevia maita. Mutta tästä nyt tietysti ei millään muotoa voi tehdä sellaista johtopäätöstä, että vuokrasääntely nyt jollain tavalla niin kuin lisäisi vuokra-asuntojen määrää. Että nämä on tietysti niin kuin monimutkaisia asioita ja tavallaan se, että mikä vaikuttaa siihen vuokrasektorin kokoon, niin siellä on tietysti verotus ja harjoitettu asuntopolitiikka ja ylipäätänsä se, että miten eri asumismuotoja tuetaan eri maissa. Joten tästä nyt ei semmoisia johtopäätöksiä voi todellakaan tehdä. Ja mielenkiintoinen tässä on tietysti myös nämä entisten sosialistimaiden tapaus, että jos katsoo, että siellä aika moni näistä maista niin on tuolla, missä on hyvin pienet vuokrasektorit, mutta samaan aikaan sitten sääntelystä vapaat vuokrasektorit, mutta se nyt johtuu lähinnä siitä, että sosialistisen järjestelmän kaaduttua niin suurin osa vuokra-asunnoista on myyty omistusasunnoiksi, jolloin sen vuokrasektorin osuus on jäänyt sit aika marginaaliseksi. Eli täällä on tietysti näiden lukujen taustalla on tämmöisiä hyvinkin pitkällisiä
kehityspolkuja. Mutta tässä mun pyydetyssä otsikossa oli myös tämä, että no, mitä voi oppia. Ja mä käännän tässä nyt ehkä mitään kauhean syväluotaavaa ratkaisua mihinkään anna. Et enemmän tämä on nyt katsaus tähän, että mitä on niinku tapahtunut. Että voidaan sanoa, että tietysti no, yleisellä tasolla tietysti niinku vuokra-asuminen Euroopassa, niin se on 1900-luvun alkuvuosilta tähän päivään vähentynyt ja omistusasumisen osuus taas on sitten kasvanut. Että tämä vuokrasääntely on kuitenkin ollut 1900-luvulla hyvinkin tyypillistä Euroopassa ja vielä 80-luvulla hyvinkin tyypillistä Euroopassa, mutta oikeastaan sen jälkeen sitten tässä on tapahtunut tämmöisiä erilaisia kehityskulkuja eri maissa. Et yhteistä on ehkä se, että kaikissa maissa tai suurimmassa osassa ainakin kehityskulku on ollut tämmöiseen niin kuin markkinaehtoisempaan järjestelmään, mutta että toisissa maissa se on taas tarkoittanut sit sitä, että näitä sääntelyjärjestelmiä on kehitetty ehkä markkinaehtoisempaan suuntaan, kehitetty eteenpäin. Ja toisissa maissa se on taas tarkoittanut sitä, että tämä vuokrasääntely on kokonaan purettu. Ja no, tämmöisenä mielenkiintoisena anekdoottina tähän 20 minuuttiin ei mahtunut nyt tämmöisiä varsinaisia esimerkkejä, case-esimerkkejä näistä maista, mutta viime vuosina myös joissain maissa on näkynyt tämän vuokrasääntelyjärjestelmän lieviä tiukennuksia. Et esimerkiksi Irlannissa 80-luvulla sääntely purettiin kokonaan, mutta sitten 2000-luvulla lainsäädäntöön on kuitenkin tuotu pikkuhiljaa mukaan tämmöistä niin kuin hyvinkin kevyttä, mutta kuitenkin semmoisia sääntelyn elementtejä. Ja sitten taas Saksassa 2015 otettiin tämmöinen vuokrajarru käyttöön, mikä tarkoittaa 10% kattoa vuokrille, joita voidaan uusissa vuokrasopimuksissa pyytää. Ja ilmeisesti Ranskassa on myös samantyylistä kehitystä. Pariisissa ainakin, tai samantyylistä lainsäädäntöä ainakin Pariisissa otettu käyttöön, mutta sitä mä en tunne sit sen tarkemmin. Mutta näitä kehityskulkuja on ehkä sit yritetty selittää eri tavoilla. Yksi selitys on ollut tämmöinen polkuriippuvuus, että kun tietyssä hetkessä, tietyssä maassa on valittu tietty asuntopolitiikan suunta, niin sitä on sitten myöhemmässä vaiheessa hirmu vaikea poistua siltä polulta, että tavallaan rakennetaan sitten sen jo olemassa olevan järjestelmän päälle. No toisaalta jotkut on selittänyt sitä sitten tämmöisillä niin kuin ideologisilla eroilla, että suhteessa siihen, että mikä nähdään, että mikä on valtion rooli asuntomarkkinoilla ylipäätänsä, että onko se rooli se, että valtio ottaa askeleen taaksepäin ja antaa markkinoiden hoitaa tai kenties tai tukee jotain tiettyjä ryhmiä, joiden katsotaan, että hei muuten vuokramarkkinoilla pärjää, vai onko sitten asuntopolitiikan ideana se, että tarjotaan kaikille kansalaisille laadukasta ja kohtuuhintaista asumista. Mutta tosiaan näihin vaikuttaa niin hirveän monet tekijät, että tästäkään ei pysty sanomaan sitä yksisuuntaisesti, että mikä on hyvää tai mikä on huonoa, mutta että tämmöinen yhteenvetotaan, että mikä on Euroopassa tilanne tällä hetkellä. Kiitos.